Osuko suun? Se hullu saattaa ampua uudestaan. Taisi vaan säikytellä. No, siinä se onnistui erinomaisesti. Mä olin varma, että sun osuu. Kuka ikinä tää hullu onkaan, niin nyt se on kyllä tosissaan. Näettekö menee? Ootko se varma? Mä voin joutua tulilinjalle. No ei me nyt tännekään voida jäädä. Tää hullu pelaa selvästi kovilla panoksilla, mutta mä en aio tanssia sen pillin mukaan. No näithän sä, mitä siitä seuraa, jos me ei totella. Sä olit vähällä kuolla. Ja niin oli Peppikin. Juurikin sinua ajattelin. Mikäs täällä haisee? Onko Amandassa rottia vai onko teillä joku jäteongelma? Usko tai älä, niin me oltiin tonkimassa roskiksi. Sergei heitti yhden tärkeän kuitin menemään. Sellaisia ne nuoret on. Mutta asia selvisi kuitenkin. Jotenkuten toivottavasti Sergei otti opikseen. Joo, asia tuli kyllä harvinaisen selväksi. Mä oon tutkinut tilikirjoja ja tullut siihen tulokseen, että näin ei voi jatkua. Meidän on tehostettava markkinointia. Jennihän puhui tästä samasta aiheesta. Ja ehdotti yhteistyötä silloin, ennen kuin Oliver ja Aleksanderin vaihto tuli julki. Ja mua ei Jennin mielipide kiinnosta pätkääkään. Ei muakaan. Mutta totuus on, että olisi järkevä myydä majatalossa yöpymistä pakettina spaan hoitojen kanssa. No, tätä miettiessäs voit tuurata mua hetken. Helena Kuula. Mä olen tosi pahoillani tapahtuneesta. Ymmärsit sitten vaihtaa asennetta. Toivottavasti se sun kovakaloinen poikaskin tuli järkiinsä. Sergei on valmis tekemään mitä käsketään. Sanot vaan mitä meiltä odotetaan. Teillä on jo rahat. Sen kun käynnistätte pesuohjelman. Mä oon miettinyt sitä Jennin ehdotusta. Puhutaan siitä huomenna. Mä ajattelin, että sä voisit pitää tänään vapaa-illan. Täytyyhän Oliverin saada tutustua uuteen äitiinsä. Oikeaan äitiinsä. Hyvä on. Täällä on kyllä sen verran hiljasta, että enköhän mä voi mennä. Meidän on kyllä paras keksiä pian ratkaisu, miten varauskirja saadaan täyteen. No joo, että kyllä se täytyy. Oho, sustahan on tullut yhtäkkiä jotenkin liikemiesmäinen. No, tyylikonsultti stailas mulle tällaisen rahanpesuukin. No onne hänelle. Tulos on oikein osuva. Hei sitten. Mitä sä oikein ajattelet? Näistä asioista pitää pitää suu supussa. No, eihän toi blondi nyt tajua mitään. No niin. Onks kaikki valmista? On. Huomisaamuna majatalo on täynnä viimeistä huonetta myöten. Ainakin kirjanpidossa. Asia selvä. Me toimitaan näiden ohjeiden mukaisesti. No mitä se sanoo? Oli tyytyväinen meidän toimintaan. Sun täytyy hakea seuraava rahalasti heti aamusta. Tarkemmat koordinaatit tulee myöhemmin. No eikä se yksi kerta riittää. Lopuelämääkö me mennään se hullu ehdoilla? Meidän täytyy tehdä niin kuin se tahtoo. Näitähän se mietää kiristäjä pystyy, jos me ei totella. Perheen suojeleminen on ensisijaista. Oliko hyvät löydyt? Ihan tavanomaiset. Keskeytinkö mä jotain? Ei. Mä kerroin Sergeille just mun salaisen piirakkareseptin. Ai, en mä tiedä, että sä oot kiinnostunut leipomisesta. Niin, kyllä se vähän itsellenikin on tullut yllätyksenä, että mä oon sitä niin innostunut. Mut mä taidan lähteä nyt sinne leipomaan. Moro moro. Moro moro. Oliko Sergeillä jotain asioita, joita se ei halunnut mun kuulevan? Silloin kaikki ihan mainiosti. Mitäs säkin oot niin vaisu? No mä oon vähän väsynyt. Amanda on ollut kiirettä.
Kyllä mä voin tulla tuuraamaan sinne Amandaan. Ei sun tarvii. No ei siitä mitään hankaluuksia tuu. Mä pärjään kyllä. Mä tilaan teille taksin heti, kun mä saan aamiaisen hoidettua. Ei minulla tässä mitään kiirettä ole. Kiitos. Noin paljon rahaa. Pitää miettiä, miten toi saadaan ujotettua kirjanpitoa. Mun täytyy varmaan väärentää remonttilaskuja. Hei, spa-hoitotuoli on mennyt jumiin. Voitko tulla auttamaan? Mä tuun ihan just. Kiitos, kulta. Miksi kaikkien pitää tunkea tänne just tänne? Moi. Seppo kertoi, että täällä on vissiin jotain hässäkkää. Voinko mä jotakin jeesata? En mä halua sua vaivata. Ei todellakaan mitään vaivaa ole. On mitään muutakaan tekemistä. Voitko sä sitten viedä herra Jalkasen asemalle? Hän on meidän vakioasiakkaita. Joo, mikä siinä? Anna vaan avaimet. Mä voin hakea tuosta takahuoneesta. Katsotaan mut siis se tukkukeissi myöhemmin. Kiitos kun autat. Sä oot kultainen. Hei, kiitos vielä kun autoit mä sen hoitotuolin kanssa. Ainahan mä omaa vaimoani jeesaan. Ole hyvä. Kiitos paljon. Moikka. Moi. Sebastian lähti viemään asiakasta. Me voidaan hoitaa nyt ne kuitit. Isabella tulee ihan kohta töihin, että meidän täytyy pitää kiirettä. Jos mä väärennän nämä laskut, niin sä käyt maksamassa nää pankkiin. Oot sä koskenut siihen kassiin? Mitä? No mä laitoin sen kassin tuonne pöydän alle. Missä se nyt on? Tietenkään. Ootko sä varma? No ihan 100 varma olen. Missä se sitten on? Anna vaan laukku mulle, mä nakkasen kyytiin. Kiitos kovasti. Teillä on aina niin hyvä palvelu. Ootko sä ihan varma, ettei se kassi sittenkin jäänyt tähän? No enää mä nyt sellaista rahalla jää tyrkylle jättäisi. Miksi sä seuraat mua? Mä haluan, että sä perut sanas. Oot sä nyt tyytyväinen? En niin kauan, kun mä joudun näkemään sut silmissä. Hei! Nyt loppu nää kissatappelut, hei. Mitä ihmettä te kuvittelette tekevänne? Mä oon pahoillani. Toi nainen on kaiken pahan alku. Kyllä sä sinäkin osaat harmia aiheuttaa. Anteeksi vielä toi äskeinen. Jenni vaan saa mun veren kiehumaan. Älä ota tavaksi. Mä tarkistin takaoven, eikä siinä ollut mitään murtojälkiä. No sit tosta joku marssinut suoraan sisään ja napannut sen kassin. Jompikumpi meistä on ollut paikalla koko ajan. Oltaisiin me huomattu. No missä hitossa se laukku sit on? Mikäs teillä on hukassa? Treenikassia, mitä se kaipailee. Just. Ja sua sitten harmittaa, että sä et pääse pesemään poikas likapyykkiä niinkö? Sun ulkonäöstä päätellen sun urheiluvaatteet hävisi jo vuosia sitten. Et sä muuten olis tollanen kukkakeppi, vai mitä? Ai jumalauta, että toi muija osaa olla ärsyttää. Käy muuten sanomassa suorat sanat sille. Sebastian. No mitä siitä? Mä pyysin sitä hakemaan Jalkasen matkatavarat takahuoneesta. Olisiko se voinut samalla... Luultavasti. Ja nyt se rahakassi on matkalla ties mihin. Olipas se tasasta kyytiä. Hyvä jos kelpas. Kyllä vaan. Täytyy kiittää teitä vielä kerran kaikesta. Amandassa on aina niin mukava vieraan. No hyvä. Mites saaks nää ite vai tuuks mä jeesaan? Kyllä, mä saan nää ihan itse. Kiitos vaan. No niin, kiitti. Mä alan olla aika epätoivoinen. No sama.
Missähän se voi olla? Sebastian. Tai sitten kettiin mua. Vai kenties näitä.